Epäätte. Hänestä revikko tällä. Tällä kertoo Uncle Psychos Hjördis, tuo viikinki jumalta. Mä oon tota... Peikki 30 peikki. Sille melko ohuutta litkuva. Mennä tankissakin hyvin. Jaksapi vikkailla vaikka ois niinku klaro. Muuten en tiedä, mutta kun tuli semmoinen mielehäiri, että hommasi Kleito 120 wattia sen Klearon, mihin on volaamit atopiat. Siinä toimii hyvin tuo maistikintukkus. Vähän se eri makuinen Reaperillä kyllä. Tässä pitäisi olla makuina mantsikka, suklaati ja oliko lakuu tai salamiakki. Sanon lakuu tai salamiakki, koska tämä on taas siis vähän niin kuin siltä ja väliltä tämä maku. Maistuu molemmat. Lakusalmiakki. Sisäänkin tässä tullut mantsikka. Ja itse asiassa koko toimitusajan maistuu mantsikka ja sitten siinä välinä maistuu pikkusen suklaa. Ja minä Jasonillekin sanoin, että voi olla, että minun makuuhermot pituralla, mutta minä maistan sen niin kuin, silleen, niin kuin se olisi valakosuklaata. Se sanoo, että ei ole valakosuklaata ollenkaan sinne. Mutta minä maistan sen semmoista, ei voi mitään. Mutta tota, se on niin kuin, silleen, vähän makkeampi kuin tavan suklaa, minun mieleen ainakin. Silleen minä sen maistan. Se saatana muutu, vaikka sitä olisi perkele hernekeitto. Perkele. Ja sitten lopussa tullaan sitä salamiakkia. Ja sitä salamiakkia ei tule niinku oikeastaan. Ennen kuin on tarpeeksi lämpö. Tai lakuu salamiakki, mitä liekki. Toisin sanoen, niin kuin Tripperillä tullaan paljon paremmin se salamiakki sitä esille, lakusalamiakki. Tässä on niinku Räksä ja Buddha. Ja siellä on Fuseet Planktonit, tommoset ihan tolokumpikin koit. Niin, tällä tullaan hyvin se lakusalamiakki. Ja vähän sen paremmin suklaakin. Niinku tuolla Klearolla, niin sillä tullaan enemmän niin kuin sitä mansikkoa ja makkeutta, vähän suklaata, pikkusen salamiakkiä. Tällä se tullaan paljon vaan kämpeisille on ylläri, mutta sen takia minä itse asiassa hommasin se Kleito, kun
Se on mun mielestä yllättävän hyvin antaa sitä makua. Mansikki, suklaati, lakusalamekki, hyördi. Annetaan pistet sinne. 4 puu. Mukavasti on makua, ei tarvi etsiskellä niitä makuja. Tässäkin on vahvuus kohdallaan mausu. Otetaanpas äkkiä vielä semmonen pikku pilven testailu. Miten se möyhii, kun on 73. Joo. Kyllähän sillä tarvittaessa sopi palokunnan paikalle hälytettiin. Semmoista pysyy käyrissä.